Olen Lasse Laurikainen ja työskentelen NSN:llä Nokia Solutions and Networks vanhempana ratkaisukonsulttina. Toimin myös samalla täällä yhtiössämme luottamushenkilönä ylemmille toimihenkilöille. Luottamushenkilön rooli, niin sehän on henkilöstöä palveleva, eli minun mielestä ei tule asettaa minkään sortin esteitä sille, mitenkä henkilöstö voi omaa edustajansa lähestyä. Monesti minulle soitetaan, lähetetään sähköpostia, mutta hyvin usein myös kahvilassa nykästään hihasta, että hei kuule Lasse, että mulla olisi tämmöinen ongelma, voidaanko asialle tehdä jotain. Ja siitä sitten keskustelu käynnistyy ja pyritään löytämään ratkaisu. Työni luottamushenkilönä ei ole pelkästään ongelmien ratkaisuja, vaan kysymyshän on myös työyhteisön yhteisestä kehittämisestä. Eli kysymys on vuoropuhelusta, eli toimin henkilöstön edustajana ja pyrimme käymään hyvin aktiivista vuoropuhelua työnantajan kanssa yhdessä, jotta saadaan asioita eteenpäin. Eli kysymys ei missään nimessä ole ongelmanratkaisusta, vaan lähinnä sanotaan ennaltaehkäisemisessä ja sitten työyhteisön kehittämisestä. No, meillä täällä työyhteisössä on keskusteleva ilmapiiri. Eli kun työnantajalla on jotain tarpeita, mitä heidän täytyisi liiketoiminnan edistämiseksi ajaa, he ottavat yhteyttä luottamushenkilöön. Ja minä sitten henkilöstön edustajana luottamushenkilönä pyrin tuomaan tämän henkilöstön näkemyksen tähän kulloinkin käsiteltävään asiaan. Ja tätä kautta yhdessä vuoropuhelun keinoin yritämme löytää ratkaisu, joka tukee niin liiketoimintaa kuin myös henkilöstöä. No ehkä yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki, miten luottamushenkilön toiminnasta työpaikalla on sopimusten tekeminen. Eli olen yhdessä työnantajan kanssa neuvotellut paikallista sopimusta etätyöhön liittyen. Eli meillä kun on tämmöinen tekninen ammatti, jossa selvitämme asiakkaiden teknisiä ongelmia maailmanlaajuisesti, niin tämä ongelmahan voi tulla koska tahansa. Olemme yhdessä työnantajan kanssa tehneet puitesopimuksen, jonka perusteella meidän insinööri voi tehdä työtään kotota käsin siten, että asiakas saa palvelutason korkeammaksi, saa vastata välittömästi, työntekijä voi aloittaa miellyttävämmässä työympäristössä työn tekemiseen, eli tässä tapauksessa vian etsimisen, ja työnantaja saa sitä kautta myös tulosta omalle toiminnalle. Tämä puitesopimus on minun mielestä tämmöinen win-win-win tilanne, jossa kaikki saavat jotain. Tämä on erittäin hyvä esimerkki siitä, missä tarvitaan tehdään tämmöisiä sopimuksia. Luottamusmiehen toimi, niin tämähän on luottamuspohjainen, niin kuin sen sanakin jo antaa ymmärtää. Ja tukiyhteisö, missä me toimimme, on tämä luottamusmiesyhteisö. Eli kun meillä on todella monta työntekijää, noin 6000 työntekijää meillä täällä Suomessa, niin meillä on iso luottamusmiesyhteisö. Eli me keskustelemme hyvin paljon keskenään ja haemme yhteisiä toimintaa ja toimintamalleja, jota kautta voidaan tehdä. Totta kai aina semmoinen positiivinen palaute edustettavilta, että hyvä, ajatte meidän asiaa, tehkää näin ja näin, niin totta kai tämäkin kannustaa, mutta kyllä se suurin tuki on ehdottomasti tämä luottamusmiesyhteisö ja tietenkin liitot, jotka neuvottelevat meille nämä runkosopimukset, kuten työehtosopimukset.